taivaallista huomenta. Sori, mä oon vähän tämmönen suoraan ovesta sännännyt pöllämystynyt ukko tänä aamuna. Lähdin melkein välittömästi ulos kävelylle, sillä sain tietää, että meidän Hyvinkään Prisma on auki 24 tuntia vuorokaudessa. Ja nukuin aika pätkittäin tuon edellisyön, mutta nukuin kuitenkin runsaasti. Vasta joskus viiden korvilla, tai siihen aikaan kun teen tätä äänitystä, niin heräsin. Ilma on viileänlainen, ehkä jopa transitio mun hikisestä painostavasta leposijastani tänne napakkaan aamun viimaan on hieman jyrkkä. Mutta mitäpä me pienistä. Mä engageaan teidät tällä mun astraalisanelukoneella samalla kun mä vien tölkit kauppaan ja jatketaan elämää normaaleissa sfääreissä. Alkoholista sen verran, että kaksi päivää tuli törpöteltyä. Toisena päivänä jo aika ekstriimisti vähentymään päin, sillä ei oikein napannut taas se viinakaaukselle antautuminen liian pitkäksi aikaa, koska vaikkakin rupeen olemaan aika kovakalloinen ja kyynistynyt näinä elinvuosina, niin ei se kuitenkaan se ahdistuksen tieten tahtojen lisääminen tähän omaan elämäni yhtälöön ole mikään sairaan siisti juttu, vaikka siinä hetkeksi ikään kuin luodaankin semmoinen illuusio vapautuneesta, juhlivasta karkelointitunnelmasta. Olihan siinä illassa toki hyvätkin hetkensä ja seuraavana päivänä toteutin pitkäaikaisen unelmani siivous-V-logista. Ja jätesäkki olikin aikuisen miehen torson kokoinen, joten ylitin itseni siinä mielessä, että en hakenut vain yhtä roskaa ja lähtenyt luovuttaneena sitten häntä koipien välissä karkuun, vaan koin yrittäneeni parhaani siinä hetkessä. Ja mulla sen videon keston perusteella ei mennyt kauaakaan, joten ajatelkaapa, mitä kolme henkilöä saisivat aikaan varustettuna punaisine käsineineen ja ehkä semmonen vähän pienempi jätessäkki, mut kuitenkin silleen, että olisi kolme ihmistä tekisi järjestelmällisen pyyhkäisyn tuon ongelma-alueen yli. Kesto olisi lyhyempi, jälkitehokkaampaa ja sitten olisi taas aurinkokannelta. Sieltä olisi mahdollista tosiaan siivota kaikki roskat isoimpia lukuun ottamatta, niin sieltä olisi mahdollinen siivota kaikki roskat pois. Aika hyvällä täsmäpyyhkäisyllä. Mut nyt mulla ei oikeastaan oo enää niinku unelmia sinänsä, että siivota aurinkokansia, pitää DJ-keikka, siinä ne mun unelmat alkaa aika lailla olemaan sitten, että nyt ei oikein ole enää
mistä unelmoisin. Siinä mielessä ollaan aika siunatussa pisteessä elämämme kanssa. Täytyy ne ostaa joku roskaruoka, että saa vähän niinku päivää alulle. Ja rahka ja jotain tommosta. Tää päivä menee vielä varmaan aika epämääräisissä tiloissa. And that's fine. Kyllä se välillä kutkuttaa se päihteiden kutsukin siinä mielessä, mutta mä haluaisin, että luovuus olisi omaani. Että se launchaantuisi ilman apukeppiä. Tai minkäänlaista. Se ei ole krutke. Krutke on kauna, mutta mikähän se sitten on se kävelykeppi? Se on joku krutkeen kaltainen sana, se sulla kyllä oli muistaakseni. Ei, nyt ei. Nyt ei muistu mieleen, rakkaat katsojat ja kuulijat. Onpa jännä tämmönen aamun kajastus täällä ja muutamat ajovalotkin vielä luovat tästä aika surreaalin tunnelman. Ja mä olen siinä mielessä todella siunatussa tilanteessa aivojeni kanssa, että kofeiinista kieltäytymisestä syntyvä päänsärky ei ole vielä aktivoitunut, vaan meillä ei ole niitä mitään niitä miinuksia eikä mitään niitä plussia. Eli saan olla aika rauhallisesti oma itseni tässä hetkessä. Se tietysti tarkoittaa vähän tämmöistä väsyneisyyttä, mutta samalla se myös toimii ikään kuin rajoittavana tekijänä. Et saa aseteltua sanansa ehkä harkitummin, eikä stressaa, vaikka on vaarassa pullauttaa ulos suustaan tietynlaisia sammakoita. Eli monin tavoin tämä on kyllä hyvä tila ennen sitä hektisyyteen launchaantumista, joka on päivittäinen huolehtimisen ja ylianalysoinnin suo. Mutta eipä sekään nyt enää niin vakavaa ole. Ollaan tultu kuitenkin aika pitkälle siinä, mitä tää elämä nykyään on. Ettei tarvii hirveästi murehtia ja märehtiä. Tai no en mä tiedä. Tiedä, olemmeko tulleet siinä mielessä kauas, mutta totta kai se ahdistus on aina läsnä, mutta näillä nyt mennään. Ihme, että mä siinä kuperkeikkaillessa itseäni sen pahemmin telonut, että mutta ei tuota niin sanottua kontenttia pysty tämmönen vanha mies tekemään, että siitä maksetaan aivan liian raskas hinta. Ehkä se jätetään noille parikymppisille rappiotupettajille tämä ura jatkossa. No ei sitä tiedä, millaista sitten taas yhtäkkiä vaan alkaa raivokkaasti ryyppäämään. Ehkä mä oon vähän niinku asetellut sanani liian huonosti sen kanssa, että se ryyppäämiseen ratkeaminen olisi joku hirvittävä tragedia minun elämässäni. Sitä tarvitaan välillä, ettei sit koko ajan mieti, että voi kun olisi juonut. Nyt kun on taas juonut, niin ei välttämättä sit niin hurjasti halukkaan enää juoda. Vaikka kyllähän tämmöisessä maisemassa kelpaisi vähän juodakin. Kesäpiknikillä vähän viinaa suukkuliin ja mut silleen haaveillen. Mitäs tää piti nauhoittaa? Haaveillen eikä lainkaan itsetuhoisesti.
Pahoittelen tätä pystykameraa. Kai se on ihan sama, että millä tavoin me päivittäiset päiväkirjamerkintämme kuvaamme. Tämä on kuitenkin ollut tämmönen aamu tänään. Tämmöisissä tunnelmissa aamumme alkaa. En oikein sitten tiedä, että olisiko mulla mitään muuta lisättävää. Nopeasti se aamu sieltä pusertaa tuloaan ja mun on ehkä kiirehdittävä kotiin aloittamaan aamun rutiineja. Olen kiitollinen siitä, että sain nukutuksi, niin nyt voidaan palata sitten taas arkeen. Eli tästä jatkuu elämämme. Ja no, se oli kyllä paha se viimeinen, tai se kännisekoiluilta, kun olin kaupungilla ja sit kun yritin mennä nukkumaan, niin mä olin kääntänyt patjat siihen sängyn viereen ja selkeästi yrittänyt paljalla lattialla ja milloin missäkin maata, että ja varmasti olin sormet kurkkuunkin käynyt työntämässä, että olisi saanut helpotuksen tilanteeseen, mutta ei tullut helpotusta ja sen mukaisesti olikin sitten aamulla aika rouhea darra. Mutta näin vaan siitä selvittiin ja nyt voidaan taas kääntää elämässämme uusi luku. Niin kai. Uskoken tahtoa, en tiedä vielä mitä teen ja missä järjestyksessä, koska se on tämmönen lumottu tunnelma. Nythän sitä vodkaa olisi vasta pitänyt ruveta juomaan, mutta ei se oikein mua päästä pihdeistään tuokaan asia. Voimme vaan yrittää parhaamme. Eli pitää hakea jotain murkinaa, niin se vointi siitä sitten lähtee johonkin suuntaan, jos on lähteäkseen, ja sit voi vaikka jatkaa. Tai no en tiedä, jatkanko torkkumista, jos mä juon kahvia, niin yleensähän torkkuminen siinä sitten on taputeltu, mutta halusin vaan ilmoittaa kaikille, että täällä sitä ollaan taas. Joo, no nyt ei enää hömelöidä tän enempää, kun selkeästikin ajatukset vaan kiertää vanhoissa urissa, niin kiitän kaikkia katsojia tästä hyvästä meiningistä. Tästä lumotusta aamumeiningistä ja kauniiseesteisestä aamusta, kävelyseurasta, ennen kaikkea tuestanne ja kommenteistanne. Me nähdään taas joku päivä. Yritetään jaksaa päivä kerrallaan ja ei muuta kuin moi moi!